FC Barcelonan ja Real Madridin matsit ilmaiseksi, Espanjan La Liga, Saksan Bundesliga ja Ranskan Ligue 1 ovat katsottavissa Betssonin kautta ilmaiseksi läpi kauden. Katso ottelut ilmaiseksi tästä Shakhtar Donetskin toimitusjohtaja Sergei Palkin on kommentoinut Valioliigaan yhdistetyn Fredin tilannetta. Palkin uskoo keskikenttäpelaajan siirtyvän joko Manchester Unitediin tai Manchester Cityyn. Jos hän ei mene Manchester Cityyn, hän menee Manchester Unitediin. Fred on valmis pelaamaan Euroopan parhaassa sarjassa. Hän ei ole vain todella hyvä pelaaja, vaan myös ammattilainen. Haluaisin pitää hänet vielä vuoden, mutta hän on valmis parempaan sarjaan, Palkin sanoi FOUR TV on mukaan Sporksille. 25-vuotiaan Fredin odotetaan siirtyvän tulevan kesän siirtoikkunassa noin 60 miljoonan euron hintalapulla. Brassia on aiemmin yhdistetty vahviten Cityyn. Lue lisää tästä, liity jalkapallon olohuoneen sisäpiiriin, klikkaa itsesi Facebookiin tästä. Liity jäseneksi ja odota hyväksyntää FC Barcelonan ja Real Madridin matsit ilmaiseksi. Espanjan La Liga, Saksan Bundesliga ja Ranskan Ligue 1 ovat katsottavissa Betssonin kautta ilmaiseksi läpi kauden. Katso ottelut ilmaiseksi tästä.